Emmi, 2 minuuttia. Oikein lämpimästi tervetuloa tänne. Muistellaan vanhaa Oulua ja muistellaan vanhaa Karjasiltaa iltaan. Tämä on mun laskelmieni mukaan 6. muistellaan ilta, mitä täällä kirjastossa järjestetään. Me ollaan aikaisemmin muisteltu muun muassa Pikisaarta ja Raksilaa ja Tuiraa. Ja nyt oli kyllä jo ehdottoman korkea aika muistella Karjasiltaa. Meillä on täällä tänään alustamassa Karjasillan asukasyhdistyksen puheenjohtaja Emmi Kaivanto. Tervetuloa. Kiitos ja hyvää iltaa kaikille. Ja täällä on myöskin kollegani Saana, joka voi sitten tuoda yleisölle mikkiä. Eli ensin Emmi puhuu, pitää oman alustuksensa ja sen jälkeen sitten muistellaan yhdessä Karjasiltaa. Tervetuloa ja voit aloittaa Emmi. Ensinnäkin mä haluaisin kiittää Jaanaa, että me saatiin tämmöinen mahtava tilaisuus nostaa Karjasilta esiin sen ansaitsemalle tasolle. Ja mä oon siis Emmi Kaivanto, Karjasilan asukasyhdistyksen puheenjohtaja. Ja mä luulen, että asiantuntijat istuvat nyt siellä yleisössä, eli tässä kun mä alustan tätä kerron näitä faktatietoja Karjasillasta, niin jos jossakin kohdassa tuntuu siltä, että nyt ei mennyt ihan oikein, niin saa vapaasti kertoa, miten ne asiat todellisuudessa menivät. Ja se olisi ihan mukavaa, että tulee tässä kesken alustuksenkin keskustelua. Ja mä oon koostanut tämän alustuksen suurimmaksi osaksi sen inventoinnin pohjalta, mikä Karjasillasta tehtiin 2014. Ja suurin osa kuvista on Uuno Laukan kuvakokoelmasta, joita me saatiin lupa käyttää tänään tässä tilaisuudessa. Mutta siitä syystä, että se lupa on vaan tälle päivälle, niin tätä esitystä ei voi valitettavasti jakaa sitten eteenpäin tämän tilaisuuden jälkeen. Sitten mä sanon nyt jo, koska muuten mä unohdan. Meillä on tuolla ylhäällä pahvilaatikossa tämmöisiä tuumalehtiä, eli jos täällä on rakennusperinteen ystäviä paikalla, niin tuolla Turun seudulla toimii tämmöinen tuuma. Ja sen lehen voi ottaa tuolta mukaan ja katsella, että minkälaisia ideoita siellä on. Ja tosi ihania kaikkia vanhoja rakennuksia ja korjausperinteitä ja ehdotuksia, miten voi remontoida nykyaikanakin vielä vanhaan malliin. Kuva Karjasillasta. Tässä se varmaan on aika suureksi osaksi on rakennettu. Tässä on kaupungista päin otettu ilmakuva ja kerrostalot tässä edustalla ja omakotitaloalue sitten tuolla taaempana ja oikealla. Ja Karjasilta rakennettiin jälleenrakennuskauden aikana 40-50-luvulla suurimmaksi osaksi. Ja se koostuu rintamamiestaloista, kerrostaloista ja siellä on myös runsaasti viheralueita. Ja Karjasilta kuuluu Museoviraston arvokkaiden alueiden listalle sen takia, että se on säilynyt niin poikkeuksellisen laajana ja yhtenäisenä. Ja tämä kuuluu samalle listalle kuin esimerkiksi Helsingin Käpylä ja Turun Port Arthur ja Tampereen Pispola. Ja Karjasilalta löytyy yli 20 erilaista rintamamiestalotyyppiä. Ennen vuotta 40 tämä kuva siis ei ole siltä ajalta, mä en löytänyt sieltä yhtään kuvaa. Mutta tämä alun perin Karjasilta on ollut lehmien laidunmaata ja koko nimi on tullut siitä, että siinä on ollut kaupungin ojan yli on kulkenut silta, jota pitkin sitä karjaa sinne Karjasillalle sitten kuljetettu. Ja suurimmaksi osaksi tuo maa on ollut ojitettua peltoa ja metsää ja osa niistä metsäalueista on siellä edelleen, ainakin mun tietääkseni Mätäspuisto on semmoinen, mikä on säilynyt suunnilleen koskemattomana. Ja sitten tuolla Luulajan puiston kohdalla on ollut Kastreen siirtolapuutarha, joka oli perustettu jo 1918, jolloin puutarhasta alkoi tulla suosittu. Ja tämä on ollut yksi ensimmäisistä siirtolapuutarhoista Suomessa.
Mutta sitten kun alkoi tulla asuntopulaa, niin niitä alettiin käyttää ympärivuorokautiseen asumiseen. Näitä siirtolapuutarhamökkejä. Ja jossakin vaiheessa sitten tuo Kainuutie rakennettiin tämän siirtolapuutarhan päälle. 40-luvulla taisi olla ihan tasan 40, olisiko ollut elokuun 12. päivä, jos oikein muistan, niin silloin on tullut ensimmäiset nämä Ruotsin lahjatalot. Kaukovainion kadulla ja Summantielle on tullut tyypin yksi talo ja sitten semmoisia maaseudulla suunniteltuja 1,5-kerroksisia taloja on tullut sitten tuonne Taipaleentielle myös. Ja Ruotsista saatiin lahjaksi sitten semmoista Falunin punaiseksi kutsuttua maalia, jolla ne talot alun perin maalattiin. Ja vasta sen jälkeen sitten ollaan saatu ensimmäinen asemakaava vuonna 1943. Mulla on niistä asemakaavoista tuolla sitten muutama sivu vielä erikseen. Ja niitä asemakaavoja sitten tulikin tiuhaan tahtiin lisää ja 2 vuoden kuluttua sinne Karjasillalle oli rakennettu jo yli 360 taloa. Eli siellä on kiirettä pitänyt. Ja ainakin Kollantie, Nokelantie ja Kaukovainion katu olisi niin perimätiedon mukaan semmoisten vanhojen peltoteiden paikalla, mitkä on ollut jo silloin viljelyaikana Karjasillalla. Ja muuten siellä nämä teidän nimet liittyy paljon sotiin, niin kuin Summantie, Raatteentie, Kollantie ja Taipaleentie, tai sitten tähän laiduntamiseen niin kuin Hakakatu. Mutta on siellä Kiistelikujakin, mikä on mun ehdoton suosikki Karjasillan katujen nimissä. Ja sitten siellä on iso osa taloista rakennettu ihan itse, mutta sitten siellä on myös tämmöinen omakustannusperiaatteella toiminut vapaan huollon keskus. Ja sitten siellä on ollut myös yksityisiä rakennusyrityksiä ja rakennustyökoululaisia. Ja ainakin meidän tiedon mukaan meidän talo Hiirosin tiellä on näiden rakennuskoululaisten rakentama. Ja sitten tuossa kuvassa on Jarkko Väisänen tänään mulle lähetti. Niin tämmöinen, oliko tämä Kalevassa ollut? Joo, uutinen, niin Karjasillan asukasyhdistyksen perustamisesta vuonna 1949, eli meillä on juhlavuosi, ja näköjään olisiko tuo juhlapäivä sitten 27.11. Eli marraskuussa meidän täytyy kyllä pitää jossakin juhlat. Voitaisiin yhdistää ne meidän joulutoriin. Sitten vasta pitkän aikaa sen jälkeen, kun Karjasillan omakotitalot ja kerrostalot oli rakennettu, niin Pohjantie ja Kainuutie valmistuvat vuonna 1967, ja silloin se, onko se silloin se Kastreenin siirtolapuutarha vasta? Onko se jo aikaisemmin sieltä? En osaa, joo. Ja sitten vuonna 1968 Karjasilla alueella on ollut enimmillä asukkaita 4855. Ja se on ollut mahtavaa optimistista aikaa. Niihin aikoihin syntyi 100 000 lasta vuodessa Suomessa, kun nykyään syntyy 60 000. Ja siitä se sitten lähti vähenemään se väkiluku. Ja vuonna 1991, olisiko toi sitten ollut se minimi, niin silloin oli asukkaita 2434. Mutta nyt kun sinne on rakennettu sitten kerrostaloja ja lisää asutusta, niin mä katsoin, että viime vuonna olisi ollut 3200 asukasta Karjasillalla. Sitten siellä on oikea kohdalla ollut useita päivittäistavaraliikkeitä, pankkeja, posti, neuvola ja kaikenlaisia erikoisliikkeitä. Ja niiden liikkeelle on ollut niin suuri tarve, että monien korttelien kulmauksissa on niihin alakertoihinkin perustettu liiketiloja. Ja sitten tässä on vuodelta 2012 taas siitä inventoinnista kanssa tämä kuva, missä Karjasilta on melkein samassa asussa kuin nyt. Siellä joitakin uudisrakennuksia on tullut vielä tämän jälkeen. Mutta tässä nyt näkyy se tämänhetkinen tilanne, eli pohjoisreunassa Karjasilta on rajaa kaupunginoja. Ja sitten idässä on Pohjantia ja lännessä on Pohjan kartanoja, Madettoja, Salia, etelässä Joutsentie. Ja niin kuin näette, niin vehreys on paljon lisääntynyt Karjasillalla. Vaikka silloin rakennusaikaa yritettiinkin säilyttää puustoa ja puutarhaa mahdollisimman paljon, niin kuitenkin nyt kun kaikki istutukset on kasvanut täyteen kukoistukseensa, niin se on kyllä ihanan vihreä. Ja sitten siellä on tällä hetkellä voimassa vuoden 80 asemakaava.
joka mullisti tämän talojen remontoinnin siinä mielessä, että se salli näiden laajennusosien rakentamisen, ja sitä ennen Karensilalla juurikaan ollut tehty laajennusosia. Ja sitten mulla unohtui tuohon nyt kirjoittaa, tuossa lukee, että vuoden kaupunginosa Oulussa 2004, eli Ouluseura ry ja Oulun jokiseura ry valitsi Karjasilla vuoden kaupunginosaksi. Mutta sitten vuonna 2010 Karjasilta voitti Suomen paras asuinalue kilpailu. 2009, okei. Okay. Sitten mä laitoin tähän seuraavaksi rintamamiestalojen historiasta. Eli siihen aikaan ollut kovasti sääntelyä. Ja vuodesta 1941 vuoteen 1949 ennen rakennuslupaa piti ensin hakea luvat materiaali- ja työvoiman hakkimiseksi. Ja vasta sitten saattoi saada sen rakennusluvan. Ja se lupa haettiin tuollaisesta Kymro-nimisestä paikasta, joka oli kulkulaitosten ja yleisten töiden ministeriön rakennusainetoimisto. Ja oli tosi liukkaa ja oli toisaalta kova asuntopula ja työväkeäkin oli vähän. Niin siihen sitten kehitettiin tämmöinen tyyppitalo ratkaisuksi. Ja siellä oli Haiturvin arkkitehdit suunnittelemassa sekä niitä talotyyppejä että näitä asuinalueita ympäri Suomen. Ja monet näistä talojen piirteistä selittyy tällä materiaalipulalla. Eli koska tiiltä ei ollut saatavilla, niin rakennettiin yksi hormi, jonka ympärillä jokaisessa huoneessa oli tulisia. Ja siitä sitten seurasi vähän automaattisesti tämä noppamainen muoto talolle. Mutta sitten kun mä etin kuvaa, joka olisi sopinut tähän sivulle tekstin, niin siellä oli paljon semmoisia kuvia, missä on kaksi hormia. En tiedä, mistä ne sitten kertovat, oliko nekin jostakin toiselta aikakaudelta. Sitten portaat on ollut eteisessä sen takia, että yläkerrassa on usein ollut vuokralaisia. Niin se on ollut niille semmoinen looginen paikka. Ja vaikka rakennusmateriaaleista oli puutetta, niin niistä rakennuksista haluttiin tehdä kestäviä. Ja sellaisia, että kuka tahansa pystyy niitä pystyttämään nopeasti. Eikä tarvitse olla paljon koneita tai osaamista. Ja sitten näissä taloissa tyypillisesti on täys kellari. Ja jos maa oli läpäisevää, niin salaoja ei välttämättä rakennettu ollenkaan. Ja niiden rakenne ei ollut enää hirsinen, kuten aikaisemmin oli enimmäkseen rakennettu, vaan tämmöinen rankorakenne ja eristeenä useimmiten kutterin purua. Ja sitten uutena asiana tuli keittiö. Eli kuitenkin vaikka oli huonot ajat takana ja niukkaa ja köyhää, niin siihen asumiseen haluttiin panostaa ja tehdä asioita tehokkaammin ja eri tavalla. Eli tupaa ei enää rakennettu, mutta ei sitten rakennettu myöskään mitään kovin prameja, saleja tai edustustiloja. Ja sitten seinien rakenne sisältä ulos, niin sisällä oli usein tapetti, joka alla oli pikkopahvi. Ja sitten sen alla vaakalaudatus koko seinässä. Ja siellä alla sitten ulospäin vuorausvuopa, täyte ja taas vuorausvuopa. Ja sitten vinolaudatus ja vielä kolmas kerros vuorausvuopaa. Ja sen jälkeen pystylaudotus ja pystyrima. Ja näistä tyypillisiä värejä oli punamultaiset, keltamultaiset tai sitten semmoiset vaaleat pastellisävyiset öljymaalit. Ja nurkkalaudat ja listat yleensä oli valkoisia tai sitten niihin sen talon seinän väriin taitettuja. Ja koska katemateriaaleista oli rakentamisaikana pulaa, niin vaikka niissä ohjeissa suositeltiin tiiltä tai asbestia tai betonia, niin kuitenkin usein niihin laitettiin sitten väliaikaisesti pärekatot, jotka sitten 50-luvulla vasta korjattiin sitten huovalla tai pellillä. Ja ikkunat oli kaksilasisia sisään ja ulos aukeavia puuikkunoita, joista ulkolasi kiinnitettiin kitillä ja sitten sisälasi puulistalla. Ja noita ikkunoita taitaa vielä Karjasilalla aika monessa talossa, vaikka moni on vaihdettu, niin noita vanhoja on siellä. Näissä pihoissa on ollut tyypillisesti kolme osaa, etupuutarha, oleskelualue ja hyötypuutarha. Ja sinne on varattu erikseen tilaa tämmöisille pyykinkuivaistelineille ja kesäkeittiöille, eli semmoisille arkipäivän helpottaville asioille. Ja koska autoja ei vielä juurikaan ollut, niin niille ei ollut erikseen yleensä autotalleja eikä paikkaa. Ja sitten lapsille saattoi olla hiekkalaatikkoja tai keinuja.
Pihat oli päällystetty soralla, hiekalla tai luonnonkivillä tai sitten liuskekivillä ja sitten saattoi olla myös käsivallettuja betonilaattoja. Pihan rakennuksissa oli sauna tai hellahuone ja varasto ja niistä oli usein vuokralaisia. Ja aika monessa pihassa ne piharakennukset on sillä tavalla, että ne on 2 tontin rajalla sille, että se on yksi rakennus, jossa on sitten 2 sisäänkäyntiä ja se on puolitettu siitä keskeltä. Ja sitten ne tontit yleensä aidattiin pensasaidalla, puuaidalla tai metalliaidalla ja vieläkin siellä näkee näitä kauniita koristeellisia metalli- ja puuportteja monissa pihoissa. Ja sitten Euroopasta oli alkanut tämmöinen puutarhakaupunki aate jo ennen sotia. Ja niitä siirtolapuutarhoja oli alettu rakentaa ja toiveena oli vehreä, hyvinvoiva ja luonnonmukainen taajaman asuinolue lähellä kaupunkia ja mikä sopisi vaan tähän kuvaukseen paremmin kuin Karjasilta. Ja sitä olemassa olevaa luontoa pyrittiin säilyttämään mahdollisimman paljon. Me haluttiin, että olisi terveellistä ja luonnonläheistä ja pientaloasutusta ja runsaita puistoja ja sitten oli kunnallinen maanomistus. Mutta sitten sotien jälkeen oli hyötypuutarhoilla suuri merkitys ja suurin osa siitä pihoista, monissa pihoista oli valjastettu sitten kasvimaalle ja marjanpensaalle hedelmäpuille. Mutta sitten haluttiin myös kauneutta ja väriä ja aluksi niissä pihoissa kasvoi syreeniä ja komea lupiinia ja juhannusruusua ja sitten vähän myöhemmin vielä tuli akilleja ja ukonhattua, ritarikannoksia, unikoita, syysastereita, syysleijuja ja pioneita. Ja aika monta noista kasvista oli meidänkin pihalla valmiina, kun me 2000-luvun alussa ostettiin toi meidän talo Hiirosen tielle. Sitten mä vähän puhun näistä asemakaavoista, eli nyt mä voisin ottaa tämän apuvälineeksi. Eli tässä on vuoden 1944 ensimmäinen asemakaava-alue. Mä oon rajannut sen tähän punaisella, se ei kovin hyvin näy. Mutta se eteläreuna meni tästä Tuulimyllyn katua ja Nokelantietä ja Rehulantietä pitkin. Ja sitten heti seuraavana vuonna tuli seuraava asemakaava ja se Karjasilta laajeni tänne Haasiakadulle ja Karjakortin tielle saakka. Ja sitten vuonna 1948 oli 2 eri kaavasuunnittelijaa, niin toisen aikana Karjasilta laajeni tänne Ketokadun länsipuolelle ja Karjakortin eteläpuolelle ja sitten tänne tuli vielä Kaukovainion kadulle 1 rivitalo ja tänne ulkokaarelle. Ja sitten ihan viimeisenä on tullut sitten tämä Hiirosentien alue tänne. Ja joitakin semmoisia yksittäisiä taloja on kaavoitettu muinakin aikoina. Tässä on aikajanallisesti. Eli täältä ruotsalaistalot on tullut ensin. Sitten kaupunkiarkkitehti Matti Heikura on laatinut nämä 3 kaavaa vuosina 43, 45 ja 48. Ja sitten Niilo Mattilan isoimmat kaavat on vuosina 48 ja 50, mutta Niilo Mattilalla on sitten paljon semmoisia pienemmille alueille kaavoja myös. Ja sitten tässä välissä ei paljon sitten tapahtunutkaan ennen vuotta 80, jolloin alettiin ajatella, että Karjasiltaista pitäisi vähän pitää huolta. Ja silloin laadittiin tämä nykyinen asemakaava. Ja sitten vielä vuonna 2004 uudet rakentamis- ja korjaustapaohjeet. Mutta tämäkään ei nyt oikein ole näyttänyt tarpeeksi tiukoilta tai houkuttelevilta tavoilta suojella Karjasilta ja senpä takia nyt vuonna 2014 tehtiin inventointi, josta Karjasilan arvot tarkasteltiin läpi ja sen jälkeen on ollut suunnitteilla uusi asemakaava Karjasilan suojelemiseksi ja sen kaavan pitäisi valmistua nyt ensi vuoden aikana. Tässä on kuva siitä ensimmäisestä asemakaavasta, eli äsken oli se Tuulimyllyn katu ja Rehulantie. Menee tästä ja Nokelantie tästä keskellä Kaukovainion katu. Tässä, eli tässä on alusta asti ollut tämmöisiä kaarevia, kauniita katuja. Ja tässä on sitten siitä inventoinnista vielä tämä tarkempi, missä on täällä lueteltu nämä kaikki kaavat aikajärjestyksessä. Täällä on joitakin tämmöisiä pienempiä, eli tämä Ostian von Konovin kaava koskee vain tätä pientä aluetta täällä. Ja Irma Mikkolalla on täällä ja sitten näillä alueilla tämmöisiä yksittäisiä.
Ja sitten tässä kohdassa toi Hillapuiston reuna Niilo-Mattila kaavoitti. Tämä oli ensin avoin puisto tähän asti, mutta tämä kaavoitettiin sitten vuonna 1949. Sitten täällä on vielä muutamia valokuvia, ne on aika samanlaisia kaikki, mutta niin tota. Ja sitten mulla on vielä siitä urnolaukan kokoelmasta, ja sitten mulla on muutama yksityiskuva tuossa vielä, ja sen jälkeen voidaan ruveta keskustelemaan oikein urakalla, mutta sitten tämä kollaa tieltä kaupunkiin päin todennäköisesti 50-luvun alusta, ja nämä kaikki talot tässä reunassa oli jotakin talotyyppiä numero 63, samanlaisia keskenään. Tässä on yksi talvinen kuva Hakakadulta Kollaatieltä kohti. Eli tässä nyt sitten taas on pieni ristiriita sen kanssa, että mahdollisimman paljon säästettiin sitä ympäröivää luontoa, kun rakennettiin talot. Joo, eli Ketokatu menee täällä näin. Joo. Auto, mikä näkyy, ja sen perissä tuo talo, niin se on tuulimyllykatu. Täällä on tuulimyllykatu, joo. Ja siitä se siipirakennus. Siinä oli kirjasto. Mikä talo tämä on? Siinä on se kerrosalo. Nyt ymmärrän. Joo. Siinä ihan siinä Maretoja ja niiden takana. Joo. Hirvanen. Mä annan tämän mikin teille kohta. Kuulun paremmin. Sitten tässä on vielä. Tässä on seuraavassa sivussa on vielä kaksi kuvaa, eli tässä on nyt vuodelta 39, eli Juksasin, kun sanoi, että ei ollut yhtään kuvaa, missä ei näy taloja. Ne oli täällä, nämä on kanssa siitä inventoinnista ja Oulun kaupungin yhdyskunta- ja ympäristöpalveluista. Ja tässä näkyy sitten, kuinka paljon se alue on kymmenestä vuodesta muuttunut. Eli 49-luvun lopulla, niin tämä on Kaukovainion katu. Tästä puuttuu nyt Kihiraseppien talot. Karjasilta. Tuolla. Joo. Sitten tässä on seuraavalla sivulla sitten vielä vuonna 65. Ja sitten tämä sama kuva oli tuolla aiemmin vuodelta 2012. Sitten tässä on lähdeluettelo, eli tuo inventointi. On se tärkein lähde ja sitten urnolaukavalokuva kokonaan. Sitten on muutaman lähteen otin tuosta inventoinnista, mitkä mainittiin, eli Hirvaskoski ja Soikkeli, Kaituri ja Kallinen ja Niskala. Ja sitten meidän Karjasiltalainen lehdistä oli jotakin tietoa myös. Eli tämä kuva on, jos mä nyt oikein muistan, niin mun äiti on tuossa pienenä sylissä tämä otettu. Ottakaapas kun mietin, Metsäntauksen Ailin talon pihalla Artturintien ja Rehulantien kulmassa. Eli ne kuistit on ollut alun perin usein tämmöisiä avokuisteja ja vasta myöhemmin on sitten rakennettu tämmöisiä kuisteja, mistä viihtyy vähän viileämmälläkin säällä. Tämä kuva, minkä Jarkko laittoi tuohon esille kanssa tuohon ilmoitustaululla, niin tämä oli Kaisu Kiiskisen arkistosta. Tässä on lapsia Uumajan puistossa. Milloin tässä oli tämä, oliko tämä 40-luvun lopussa? 50-luvun alusta. Tunnistaako kukaan itseään tästä kuvasta? Sieltä nousee käsiä ylös. Tämä on kyllä mahtava juttu. Onko tässä ollut joku tapahtuma vai mitä varten tähän kokoonnuttu? Eli tämä on ihan normaali arkipäivä. Niin siellä on ollut puistotätinä. Vuoron perään. Äitejäkö? Joo. Ihan palkattuja puistoja teille. Summantieltä kuva kanssa, mikä oli tänään Kalevassa, mutta tämä on ollut tuolla taloissakin muuallakin vasta tämä kuva, kun nyt olisi ensi vuonna tulee 80 vuotta siitä, kun nämä Summantien ensimmäiset ruotsalaistalot on sinne pystytetty ja me ollaan suunniteltu, että voisi pystyttää vaikka samanlaisen pöydän tai ainakin jotkut juhlat järjestää tämän tapahtuman kunniaksi sitten ensi vuonna. Niin mitä ne siellä on tarjottu? Hernekeittoa. Mä kans vähän veikkaisin, että hernekeitto on saattanut olla. Joku soppatykki sinne pitäisi saada. Joo,
Sitten tässä on vielä tuosta yhdestä karjasiltalainen lehdestä kansikuvasta, niin yhden talon nämä piirustukset, minkälaisia nämä talot on ollut. Eli aika tyypillinen talo on. Sitten mennään noihin Maurin kuviin. Eli Korhosen Mauri on antanut meille tänne käytettäväksi. Haluaisitko sinä Mauri itse kertoa näistä? Joo, mä oon tähän syntynyt 52 ja mä oon 71 lähdin pois Oulusta Turkuun ja Tampereelle ja tulin takaisin 95 ja muuten tähän takaisin tähän kotitaloon joskus 2000. Tässä on kuva tästä kattotalkoista. Meidän talo tehtiin niin kuin kaksi asiaa talkoilla. Tämä monttu kaivettiin talkoilla ja sitten katto, että saatiin nopeasti se sääsuoja. Ja tässä on meidän isän velipojat ja isä sitten tuolla katolla ja tuo valkotakkinen herra, minä en sitä tunne, en tiedä kuka hän on. Ja sitten meidän äiti on tuossa portailla ottaa toista lasta. Mistä tämä vaihdet? Mikä katu tämä on? Karjaportin tie. Nämä rakennettiin nämä kolme taloa, Korhonen, Keenänen ja Haata, ja ne oli kaikki samassa paikassa töissä, eli tuolla osuuskaupan Puusyökan verstaalla, ja ne aloitti yhtä aikaa tämän taloprojektissa, ja meidän talo on tämmöinen tyyppitalo, ja meidän isä pystyi sen aloittamaan sitten vähän aikaisemmin, eli 47. syksyllä, ja siinä oli se etu, että kun syksyllä kaivoi sen kuopan, niin tuli pohjavesi, oli huomattava alempana, niin pystyi kaivamaan syvemmän kellarin. Ne, jotka aloitti keväällä, niin sitten tuli vesi vastaan ja tuli matala kellari. Eli tässä kahdessa muussa talossa on matala kellari. Heidän ne on purettu. Joo, niin on. Ja tässä on sitten yksi malli avokuistissa. En tiedä, minkä takia sitten piti tehdä avokuisti, mutta kaikkiin taloihin piti kuulemma tehdä avokuisti. Niin tässä nyt ihan selvästi näkyy, että tarkoitus on kyllä laittaa tuohon ikkunat vähän luomaan. Ja samoin yksi ikkuna oli siirretty toiseen paikkaan ja vessa oli pistetty siihen hormin viereen sen takia, että saatiin lämmin vessa. Koska se oli siinä piirustuksessa ulkoseinällä se vessa. Tässä on sitten tämä seudun lapsi ja siinä näkyy tämä naapuri avokuisti ja tässä on mun tietääkseni kysymys on vapusta. Tästä ei ole kauhean monta kuvaa tätä 50. Ja tällainen kuva, missä näkyy sitten tämä vastapäinen talo ja sitten nuo tyypilliset karjaisilan tikkaat, mitä johti katolle, tämmöiset puiset tikkaat. Ja sitten oli tämä puna-aita, tämmöinen punamulta-aita. Siinä 60-luvulla sitten pilattiin nuo talojen seinät sillä lateksilla ja siinä oli alkujaan semmoinen liitumaali, semmoinen valkoinen, aina pikkupeltuna otettiin siitä, saatiin sormenpäät valkoiseksi. Sen päälle maalattiin sitten tämmöinen ensimmäiset lateksit, jotka kyllä sitten tippui seiniltä aika nopeasti. Mutta siinä on semmoinen hyvä työturvallisuus, tikas, kaiteinen ja kaikki ne, että tämä on todella se oli niin kuin siinä vastaperään sun karvali, joka on taas kuollut, niin se maalasi sitten yli 80-vuotiaana sitä talossa ja sanoi, että mä sanoin, että vähän sun on noin telinät on pikkusen heikot, niin se sanoi, että ei se ole maalani eikä mikään, joka yhdellä lammalla ei pysy. Ja tää on vähän samanlaista taiteilua on. Meidän isä on pitänyt sitten tarkkaa päiväkirjaa tästä talon rakentamisesta. Siinä on sitten näistä rahoituksista ja tiiliä 4013 kappaletta sai 3.4.48 ja niin päin pois. Tontti paalutti 15.9. Tällä lailla sitten on nämä rahankäyttä. Sillä oikeastaan näkyy se paremmin se historia. Se on syksyllä 47 niin talon piirustukset siihen. Se johtui siitä, että se oli se tyyppitalo, niin se, että ne oli valmiit piirustukset olemassa. Sitten insinöörille 15.9 ja kolmas on tietenkin, kun piti kaivaa se kellari ja siihen tarvittiin
Tuolla tekstipuolella on, siinä on 5 kaveria ollut siellä kaivamassa siinä talakoissa ja 2 pulloa viinaa lukee tuolla 2 pulloa B. Se on tarvittu siihen näytteen. Kovin kauheita oli. Aika tarvitsi, kun insinöörille 200 markkaa ja viinasta 600 markkaa. Ja tämä se on sitten Karjasilla tämänhetkinen tilanne. Se on se keinä sen talo nyt sitten. Mä otin sitten 1500 valokuvaa ja yhdessäkään kuvassa ei ollut yhtään mustaa pulua eikä yhtään mustunutta lautaa, joka niin kuin näyttäisi, että silloin se on hometta, mutta kyllä kai se talo haisee homeelle, jos, tai jollekin se haisee vanhalle puulle, jos se pidetään monta vuotta kylmänä. Näin siinä saattaa käydä koko ajan. Kun ne meinaa tehdä nykyään niin kuin ilman kellaria näitä taloja, silloin se tarkoittaa sitä, että sehän rasitus niille naapuritalolle käy sitten, jossa on kellari, niin kasvaa ja siihen piti melkein mennä sitten tuonne, taikka menikin tuonne. Kiitos Mauri, ihania kuvia oli. Mä oon Perikko Matti, vanha karjalaistalainen, 50-luvun lopulta tullut sinne. Mä oon se, että mä oon kirjoittanut tänä päivänä Kalevaan jutun omista, mitä mulle on tapahtunut siellä karjalaistalalla ja mitä mä oon kokenut. Niin jos jollakin on siihen kommentteja, niin voi lähettää mulle sähköpostia, että mulla on semmoinen kuin matti.teirikko@vippies.fi. Niin. Mulla on tosiaan koulukokemuksia ja monia muita kokemuksia sieltä ja vähän laittelin niitä sinne Kalevan kirjoituksiin. Sinä on lähtövel Pekka ja sun lapsena siellä Heinosentien ja kaupungin kulmauksessa, mutta semmoisen näkökulman olisin halunnut tulla tähän, että kuin iso merkitys sillä Pakkalan kentällä oli niin Karjasilan tytölle ja pojille silloin 50-luvulla ja 60-luvulla. Pakkalan koulussa kokunettiin ja mentiin kotiin ja heitettiin reppunurkkeja ja sanottiin äitille, että samaa läpsyyttä eilinkiä lehtiin Pakkalan kentälle pelaamaan. Siellä oli 3 merkittävää seuraa, OTP, OPS ja OLS. Kaikilla oli voimakasta junioritoimintaa siellä Pakkalan kentällä. Ja sieltä erittäin merkittäviä jääpalloilijoita on kasvanut Karjasilan ja Raksilan alueelta. Ja kerran katsoin Suomen jääpalloliiton vuosikirjaa, niin ellei ihan väärin muista, niin olisiko joku 6-17 Karjasilan poikaa, mitkä on pukenut Suomen jääpallomaajoukkueen paidan päälle. Tässä oli erittäin iso merkitys, kun ei ole vielä mustavalkoista telekkaria eikä paljon muuta. Ja siellä oltiin siellä Pakkalan kentällä. Ja pyhä aamulla oli niitä juniorin pelejä siellä. Siellä oli valtavasti ihmisiä katsomassa ja pojat pelasi. Ja ylpeydellä aina edustettiin sitä omaa seuraa. Ja istuu vartija, se on Pekka. Useamman kerran valittu Suomen parhaaksi jääpalloilijaksi. Ja varsin hyvin muistan, että Eho Liisakin uusilla kaupungeilla tehtiin Pakkalassa, kun oli joulupukilta saanut. Ja sitten semmoisen näkökulman olisin tullut, että tuossa, mistä tuo Nokelan tie alkaa, ja siitä sitten niin tuon sillan toiselle puolelle, siinä oli semmoinen seurakunnan parakki, missä pidettiin kerhoja, ja siellä oli aina maanantaina seurakunnalla semmoinen kerho, ja sitten sen kerhon puitteissa lähdettiin aina kesällä tuonne Vasamojärvelle leirille. Se oli semmoinen kohokohta. Ymmärrän jo tuolta Raksilaan puolelta hyvää iltapäivää, ne iltaa kaikille vaan, mutta melkein karjasiltalainen ja tietenkin kun on syntyjä tuosta pojan toiselta puolelta, eli tältä kautta tässä onkin esittääkseni Karjakatu jossain tällä paikkeilla. Pitääkö paikkansa olla tällä? Sanokaa mulle nyt, mua kiinnostaa hirveästi, mikä toi rakennus on tuossa, koska 60-luvulla sitä ei ollut tuossa. Toinen kysymys, mikä liittyy tähän taloon, niin muistatko oikein talon toisella puolella 60-luvussa viherpaa? Oli.
Niin nämä olivat tuon parturikin liikkeen, näitä talossa mitä nämä näytit. Se oli Raatikaisen parturi 50-luvulla ja mitä on. Puhutaan mikrofoniin. Kuuluuko? Kuuluu. Elina ja Heikki Kinnusen jakamme valokuvia on vielä tässä. Oliko tämä Helina teidän oma talo, mitä tässä laalataan? Joo. On. Haluatteko itse kertoa näistä? Kyllä se on meidän talossa. Siinä me rappailla ja kovasti lähtee maali pois. Että se on varmaan sitä huonoa lateksia. Minä vuonna tämä on ollut? Vuonna 2004. Vuonna latinikalla ja sitten on tämä vaimoni tuossa oikeassa. Niin justiin. Mutta saitte maalattua taloja, kaikki on kyllä hengissä. Kyllä saa. No se on vuodelta 1980. Meille vaihdettiin semmoinen kuisti siihen kokonaan, tai tuo eteinen. Siinä oli semmoinen veranto, jossa oli ikkunoita täällä ympäriinsä, niin me vaihdettiin tuonne erimallinen eteinen. Mutta se muutettiin niin kuin lämpimäksi se ulko eteen. Ja se rakennettiin kokonaan uusi. Ja siinä on samat tellingit käytössä. Niin on. Eli Karjasilla on eletty erittäin ekologisesti alusta saa. Ja kun pinna alusi. Mutta vieläkin liiterissä, että pääsee sinne ulkoon. Hyvä tietää, että jos joku alkoi maata, niin voi käydä teettä vähän lainaamassa tai vuokraamassa tellingiä. Joo, kyllä se liittyy siihen, just tehdään harkoista sinne tämä sokkeli. Me vaimon kanssa ollaan siinä tekemässä ja sitten meidän tyttö on aika nuori, siihen aikaan 6 vuotta. Siitä se entinen puretti jätettiin uusi, se oli betonipilari ja nokassa oli se vanha itse. Nurkissa oli betonipilari. Eli siellä on tullut menestystä hiihtokisoista. Tämä oli kans teidän kuvia, eikö vaan? Se talo justiinsa, jossa se vuoti puhui niitä luentoa siellä kirjastossa silloin, niin se on heidän alkuperäinen talo tuo, siinä Rehulantien ja Kaukolainien kaupan kulmassa. Siinä asuu Pehtoset. Ne on hiihtänyt sitten, niin järjesti se Pehtonen jotain kilpailuja siinä omakotitalolla. Että tämä ei ole Karjasilla asukasryhmistyksen hiihtokisoissa? Yksilöiden piti kilpailla sitä alueella. Kilpailevat, niin. Kiisa. Hetkinä, 5-6 puistoa sen varisella alueella. Ja siellä oli aina olympialaiset ja kisat kesällä ja tavakalla. Ja sitten kamppailtiin keskenään sen alueella. Ja jossakin luki, että Uumajakustossa on joskus joku uima-alueskin. Pitääkö paikkaansa? Onko teistä kuinka moni käynyt siellä uimassa? Ihan hirmu moni. Oliko se kuinka hyvä? Ei. 80-luvulla. Että siinä kaupungilla on ollut uimaranta joskus. Se on Raksila. Onko täällä semmoisia, jotka on käynyt siinä uimassa? On teitäkin vielä monta. Hiilimatoja kuulemma oli siellä. Tarttuko jollakin hiilimato? Asuin Ketokatun 18, missä tuo talo oli tekin näkyvissä, vuodesta 53 vuoteen 68. Ja se oli aika hauskaa aikaa monessa mielessä, jäänyt paljon mieleen. Perikonnatti siellä vuokkakaille. Siinä pellot oli takana ja muutama maatalokin taisi olla. Siellä pelattiin nelimallia. Ja kiipeettiin puissa. Sitten mikä jäi mieleen kanssa oli tämmöinen riemuliike.
Missä on ollut riemuliiteri? No kyllä mä kävin siellä katsomassa jonkun kerran, mutta olin niin nuori, että en mä silloin. Toinen asia, mikä jäi mieleen, siellä oli sellainen urheilukenttä, joka oli sellainen Kollantien ja Tuulinkadun nurkka. Siinä on joku kirkko tai joku semmoinen. Siellä pelattiin jääpalloa aina lomat ja käytiin kotona luistimet jalassa. Ja palattiin taas kentälle. Tuossa on erikoinen tuo Ketokatu 8 talo. Siinä on tuollainen sivurakennus, mikä näkyy tuossa oikealla. Ja siinä oli talon mies meillä, asui perheineen siinä ja hoiti taloa siihen aikaan. Ja siinä oli kauppa, josta sai maitoa ja kaikkea. Siellä luki, se jäi mieleen, että siellä luki, että siirtomaa tavaraa. Oliko se Nikkilän kauppa vai mitä? Ei, Nikkilän kauppa, se taisi olla alo. Siihen tuli erilaisia muita, oli kirjastoa ja kaikkea. Ja kouluihin oli lyhyt matka, Pakkalan kouluun ja sitten Merikosteen yhteiskunnan. Äitin kanssa aina käveltiin sitä Nokelantien kerrostaloista Kollantietakin torille ostamaan milloin mitäkin, kesäkeittoainekset ja muistanko, mä olin myynyt palakinto, kun mä olin kunnolla, niin mun palakinto oli se, että mä sain siinä Kollantien puistossa olla kiikkumassa vähän aikaa. Ja siihen sitten aina siinä palatessa jäätiin. Ei mennessä tietenkään, että mennessä pete olisi siihen juttuun, että olisi niinkään lähtenyt. Mutta palatessa, ja mä muistan sitten, että kerrattain äiti osti kalan ja se käännettiin semmoisen ruskiaan voimapaperiin. Ja sitten siinä sitten minä menin kiikkumaan ja äiti nojaili siihen kiikun tankoon ja yhtäkkiä rupesi se kalaa sätkimään, se oli kainalossa se voimapaperi. Ja muistan, että se tippui siihen kiikun viereen ja siinä niin läiskikkäin. Juonetta oli tavallaan. Tässä oli puhetta noista kaupoista, niin siellähän oli Riipisen kauppa, oli Reolan tiellä ja sitten oli Mikkilän kauppa, oli Artturin tiellä, sitten oli osuuskauppa Taipaleen tien päässä ja sitten Reolan tien toisessa päässä oli toinen osuuskauppa ja paljon, joo, niin se oli siinä missä on tämän nyt tuli. Jalkinekorjaamo. Moronehan oli sitten. Ja sitten oli tämä parturi, Martta parturi, sukunimi oli muista, jossa miehet riipivät kauan. Tämä on Huumajan puistossa ja puistotäti oli silloin aina kesällä. Koko kesäkeinen elokuun 9-1. Aina oli joka päivä. Ja tässä on Hyvösyltä puistotätinä. Ja tuossa on Pyykön Aatunen ja sitten taitaa olla tuo Järvenpää ilma, Oko ilma siinä toisena. Mitä tuolla on? Ja minä olen tuolla takarivissä toisena vasemmalla. Ja Toivosen Liisa on tuossa eessä. Ja iso Ahon poika on kummissa, oli tämä tässä eessä. Joku Raimo varmaan. Ja Toivosen on tuolla oikeassa teollassa ja meidän kippari on tuossa sen vieressä. Ja se Inge on tuolla takana, mikä se hyvin sukuun. Puisto oli tärkeä paikka meille lapsille siellä. Ja jossain vaiheessa Kajalan joka ääni oli siellä. Mun ikäisiä nuoria miehiä, varmaan sieltä 60-luvulta. Ja moni harrasti varmaan sitä samaa pikku ilkeyttä, kun ne raksilalaiset tultiin Kaukovainion kadun ja Artturin tien risteykseen ja mentiin kasin Jyrisylä Nokelan kirkolle. Kuka muistaa aina? Joo, se oli jännää niin kauan, kunnes se linja-autokuljettaja laittoi piimää siihen puskuriin ja ne lapset jäi kiinni siihen. Kiisselikuja. Mikä toi auto tässä kuvassa on? Alfia. Oli se kaltavaara kuulin, siellä
onko se sama kuin lyhyt tavara, kun mun tävi tänä muistelee lyhyt tavara kauppa. Mulla on aina nauriskeltu, että mitä ne on ne lyhyet ja pitkät tavarat. Siirtomatavarasta täällä jo olikin puhetta. Äitini Hilkka Mikkilän kanssa tässä istuskeli, Leila Mikkilä on minä ja minun isänsä piti niitä Mikkilän kauppoja. Mutta oikeastaan ei niistä kaupoista enempää, mutta se tuli mieleen, että isä ja isäntä oli ja koko perhe oli niitä pakolaisia sieltä Karjalasta. Että onko täällä muita, jotka sieltä Karjalasta tuli ja asettui sinne Karjalasta? Onko monia, ketkä on Karjalasta kotoisin? Sylvi on. Onko yllättävää? Mä jotenkin ajattelin, että kaikki on sieltä Karjalasta, mutta se ehkä johtuu, siis pienenä ajattelin, se ehkä johtuu siitä, että on se, oli se perhe niin, ja muun kaikki tuttavat oli sitten sieltä, niin mä jotenkin ajattelin, että, ja ajattelin, että se kaupungin osake on saanut nimensä sieltä Karjalasta. Niin aivan Karjaselta kuulostaa olla Karjalalta. Mitä luki Arturi täällä läpiajaneessa linja-autossa? Pohjolan Mikki ajoi sitä autoa. Karjaselta alasiirtolusta. Pitää paikkansa. Takapuskurin kiinni ja naapurin pojalla Härkösen jalulla sillä oli sateenkaari saapua. Muovi pohja oli ja oltiin Mikkiajaneessa autoa, me oltiin puskurin saapuuttiin. Ja me jalu saapua tuisti niin hirveän hyvin. Mainittiin siitä Pakkalan kentästä ja tästä jääpallosta ja tästä nuorisotyöstä siellä Karjalan kankalla. Niin yhtä aikaa meillä oli siellä semmoisia niin sanottuja pihapelejä. Kaupovuodion kavupelillä oli oma porukka ja Rattietiltillä oma porukka, Hiirosyltillä oma porukka. Ja niiden omakotitalojen pihan perällä tehtiin semmoinen pikkuinen kenttä ja sitten nämä tiet keskenään pelasivat. Aina 3-4 miehen tämän pojan joukkueella pelattiin. Ja tänä päivänäkin kun noita palveluhuippuja nousee, niin aina puhutaan näistä pihapeleistä, kun ne kehittää näitä, niin niitä pelattiin illan pitkät siellä. Ja poliisilaitoksessa oli sitten semmoinen servoletti auto, se rekisteri oli OK-200 ja se aina kiertti siellä Karjaslan kankalla. Me pelattiin kaupavuodon kavulla pihapelejä kadun yli, naapurin portti ja se oli Härkösen portti ja Okkosen portti oli niin maaleina. Se OK-200 niin tuli sieltä Karjaportin tien kautta ja näki, että me pelataan. Poliisimiehet sitten kuuluttiin mikrofoni kova ääni, että pojat, että katu ei ole mikään pelipaikka ja me lähdettiin siitä pois. Ja se poliisiauto kääntyi sinne Hiirosen tielle, me pantiin taas peli pystyyn. Se kiertikin sitten sieltä Arturin tien kautta takaisin Karjaportin tielle ja sieltä Hiirosen siihen kaupavainoon kaulle ja sanoi, että eikö te usko, mehän yhden kerran sanottiin. Mulla meni aikanaan yhdet ihan uudet vinkkelit, kun se oli talvi syvänä, kun tämä mentiin. Ja siellä laitettiin sinne muovipohjat, niin kuin muistatte, niin tuli semmoiset kumipohjat, muovipohjat, että ne ei luistas. Ja oliko toista päivää jalassa ja ne suli ne pohjat. Ja muistan, että äiti oli jokseenkin paha, että miten tämä on mahdollista. Mä ajattelin, että se on tekovika. Niin, kaikki muistaa varmaan Sippolan marketin ja meikäläiset ja muuta, niin Karjaportin tiellä, niin siellä kun Paksusia oli tiimin pimeä ja sitten oli koululiikkejä ja lääkäriliikkejä ja kaikkia. Ja sitten me pantiin, ei sun varmaan muun, Markini varmaan juoni tässä opitin, että pannaan niin pakarat siihen pellolle tai pellolle ja tähän Pietarelle ja sitten annetaan rokotus sille. Ja kaikilta pyllyt paljaksi ja sitten polttaväisillä. Ja sitten minä annan suolaheinät sitten niin kuin lääkkeeksi. Onko se lääkeeksi? En ole. Yksi mikä vielä tuli mieleen, niin Karjaselän pojilla oli monesti noita tietnäporukoita jouluaikana. Useampi Karjaselän pojilla oli tietnäporukasta. Ja naapuri sanoi, että kaikki. Ei se kauas heitä. Siihen aikaan niin se
lupa piti käydä laulussa. Se oli semmoinen kuin kulkukauppalupa piti Oulun poliisilaitoksella käydä laulamassa. Ja että se porukka sai sen luvan ja sai sitten niin kiertää talosta taloon ja sitten sitä vähän kehitettiin. Käytiin ravintoloissa. Karjansalta kun lähdettiin ensimmäisenä asemaravintoloa ja sitten Arliin, sitten Sarkkaa, sitten Arinaa ja aina opittiin sitten, että mistä missä niin parhaiten tienaa. Mä muistan, kun minäkin menin sitten, että se oli Perhomaan Pekka ja ketähän siinä oli sitten meidän porukassa ja mentiin luppaa laulamaan ja minä olin tähenpyörittäjänä ja mulla on aina ollut vitonen lauluääni. Ja se semmoinen kuin konstaapeli ojaa, se ajoi tuolla höyhtyöllä ja sitten mua oikein pelotti, että milloin minunkin tässä koilla oli suoritetta ja minä alkoin sitä laulua ja muutaman sana ehtii sanoa, niin konstaapeli ojaa, että riittää tuosta. Me saatiin lupaa ja ne arvosteltiin sitten ja me oli tyydyttävä se arvosana siinä luvassa. Aina katsottiin rauhanterveydyksestä, kellä on missäkin pikkujouluja ja sitten aina jostakin etittiin, kuka on puheenjohtaja, kuka sihteeri ja osattiin niin markkinoida itseä. Ei ollut nettiä, vaan sitä piti vaan muuten omaa hoksaamista käyttää siinä. Pien kiinteistöyhdistyksen pikkujoulussa laulettiin ja siinä oli Pakkahuoneen kadun ja Koulukadun kulmassa oli se sosiaalidemokraattien työväentalo, siellä käytiin laulamassa pikkujoulussa. Ja mä siinä Karjansalla rattitielle, kun mä olin, niin meillä oli siinä yleensä kesät talalla, että se pikkumettä oli, ja sitten oli iso mettä, oli sitten siinä toisella puolella. Niin siinä pikkumetässä me tehtiin sinne aina omat kentät, ja meillä oli siellä peittiin niitä omia olympialaisia. Tehtiin sitten noita hyppypaikat sinne rakennettu, me lähdettiin Oulu-yhtiöltä sieltä, missä se nyt on tuo, oli ennen Oulu-yhtiöllä, niin Puruvalta kärryllä haettiin sieltä ja sitten jätettiin hyppypaikkeen. Siinä toisella puolella oli yksi semmoinen kiva kaverin mies, joka ei tykännyt, kun meillä oli se hyppypaikka, niin se toi aina illalla, kun me oltiin saatu sinne puhat, niin se toi sille ja sinne ja sitten kun mäti ja kaloja pani sinne puhan joukkoon, kun me aamulla mennään hyppään, niin kentällä haetaan. Mutta kyllä me sille varmaan tehtiin sitä samaa verran kiusaa, sitten muuten piruvilua soitettiin ja ikkunalla ilmalla ja sehän kirjoittiin niitä. Koleet vain ne oli just joo. Niin olikin, se oli ikkunalla. Kyllä näsin hirjo, kun se oli Se oli vielä nuoremmallekin porukalle. Niin oli semmoisia, mutta sitten meillä oli mulla aika jännä muisto semmoinen talvesta tai jouluista. Siinä oli Ulankerin Ville, se oli Karjaportilla töissä tehtaalla ja sitten meillä oli semmoinen, se oli järjestänyt joulupukin sinne Karjan Ratteentien porukalle. Meillä kävi semmoinen, varmaan se kävi puolelle kymmenkunta talua ja siellä oli kaikista meistä lapsista, siellä oli kirja. Joka vuodesta sillä oli jotain tietoa meistä, kun se tuli, kun se aukasi se puukallisen kirja, se oli ihan oikea joulupukin näköinen. Se tiesi kaikki meistä, ei kukaan tietää varmaan tänä päivänäkään, kuka se joulupukki oli. Mutta sitä odotettiin aina ja se oli aina sama jännä tilanne, että kun se tuli sinne. Ja eikä meille koskaan kerrottu, että oliko se oikea joulupukki vai oliko se Karjaportin pukki vai mikä oli se korjaportituri. Tämmöinen siellä. Kyllä se aika yhtenäistä porukkaa oli sitten kaikilla tavalla. Miten näitä urheilijoita on, näitä urheilijapoikia, näitä kuuluisuuksia on, mitä Moilasen täti Nekkuun ohjeita kyselee, kun ei jälkeenpäin sitten Moilasen. Ja sitten Hämeen Ylöön, nehän oli Heikin iso isä, tämä jääkiekko. Moilasen Heikkihän oli aitajuoksija. Niin on, joo. Suomen parhaita aitajuoksija. Mä muistan, että rakentan niitä taloja, niin Heikki sanoi, että paras palkinto, mitä hän urheilulta koskaan saa, on 10 kiloa 2,5 000 alueen. Sitten vielä Karjansalasta semmoinen, että meillä oli monenlaisia virkkeitä, kun meillä oli itsellä norsukin joskus ja tiikeriä, Huhtalan sirkuksella. Ja sitten meillä Karjaportin tiellä oli karhu useamman kerran. Ne yhdistyvät ne savilaakset. Savilaakset yhdistyvät karhuja elävänä ja myövät näihin
sirkuksen kanssa. Minkälaisena haluaisitte nähdä Karja silloin tulevaisuudessa? Kunnettavalla vanhaa. Niin, kunnettavalla vanhaa. Mitä saattaa? Saako uutta rakentaa? Jaa, eli puistot on tärkeitä ja vanhaa pitäisi kunnioittaa. Huolestuttavaa on se, että se uusi kaavelta nyt lähdettiin tuon inventoinnin jälkeen suunnittelemaan, jonka piti valmistua 2017. Niin tämä kaavan viivästyminen näinkin paljon on merkinnyt sen, sitä, että siinä aikana on purettu useita mahdollisesti täysin korjauskunnossakin olevia taloja. Osa on ehkä ollut sellainen, että ne on menokaikassa ollut jo, mutta joka tapauksessa se on merkinnyt niin kuin jollakin tavalla antanut kuvan uusille tulokkaille, että Karjasalalla voidaan kohtalaisen helpoillakin perusteella lupa purkaa se rakennus sen sijaan, että painotettaisiin tätä korjausrakentamista. Ylipäätään tämä korjausrakentamisen osaaminen Oulun kaupungissa ei koskaan ollut näin minusta heikkoa kuin se tällä hetkellä on. Aika paljon me menetetään koko ajan sellaista rakennuskantaa, joka olisi korjattavissa siitä syystä, että omistaja antaa sen olla pitkään tyhjillään, jolloin se väistämättä johtaa siihen, että kun talo ei pidetä kunnossa, se menee siihen kuntoon, että se on pakko purkaa tai että sen korjaaminen tulee mahdottoman kalliiksi. Tämä kaava, joka nyt on ollut valmisteilla jo useita vuosia, niin olisi pitänyt todellakin hoitaa kuntoon, niin kuin se alun perin oli suunnitelmissa. Nyt ollaan jo noin 3 vuotta myöhässä siitä. Ja mä vähän epäilen, että onko tuo ensi vuosikaan vielä se vuosi, jolloin kaava on valmis. No oikein lämmin kiitos yleisölle ja lämmin kiitos Eville. No kiitos. Kiitos teidän kaikista ihanista muistoista. Tämä oli ainakin mulle todella mukava tilaisuus.